Huomenta täältä uuden vlogin ääreltä taas. Kattokaa miten ihanasti paistaa aurinko ikkunasta sisään. Aivan ihana, ihana ilma. Mä taidan lähteä ihan just Lunan kanssa ulkoilemaan tästä. Katsotaan taas kolme korttia tähän aamuun. Eli sieltä tuli tämmönen. Unelma. Tässä lukee, toteuta haaveesi ja mieti vaihtoehtojasi. Semmoinen kortti. Ja sitten toisena tuli onni. Luo ja levitä ympärillesi positiivisia tunteita. Tämä on toinen kortti tähän päivään. Ja kolmas kortti, vaatimattomuus. Lähesty asioita rehellisesti ja nöyrästi. Joo, semmoset. Nyt mä en tällä kertaa ihan niin kauheasti näihin syvenny, mutta jos näistä joku sua puhuttelee, niin kiva juttu. Jos ei, niin ei nää aina osu omalle kohdalle tai just siihen omaan elämäntilanteeseen. Mutta nämä on musta ihan hauska tapa niin kun pohtia asioita. Niin kuin mä oon sanonut, pohtia herättelee pohtimaan. Ja jos näistä jotakin saat itsellesi, niin hyvä. Tänään olisi tarkoitus pitää vähän iisimpi päivä kuin eilen. Tuntuu, että eilen oli taas menoa ja meininkiä ihan niin kuin, ei nyt liikaa, mutta sanotaanko, että eilen oli semmoinen päivä, että piti käydä siellä labrassa ja piti viedä esikoista tapaamiseen ja kävin hakemaan ruokatilausta ja niin kuin paljon semmoista tekemistä ja hommaa, niin nyt tänään otetaan ihan rauhallisesti kotona, vähän toivotaan siitä eilisestä menemisistä ja nyt mä käyn semmoisen rauhallisen kävelyn Lunan kanssa tuolla ulkona, kun siellä paistaa aurinko. Ja sit mä haluaisin tässä kotona puuhastella semmosia pikkujuttuja, varmaan siivoon vähän tuossa kylppäriä ja tätä meidän huonetta. Katsotaan sen verran mitä jaksaa ja vähän fiiliksen mukaan. No niin, täällä ollaan. Kävin just Lunan kanssa ulkoilemassa. Ai että, siellä oli ihana auringonpaiste ja katsottiin vähän sorsia ja toi meidän puro tai tommonen, mikä toi lampi, niin siellä oli oikein semmonen kuohuva vesi virtaus. Mä jäin sitä sinne tuijottelemaan, mut nyt mä oon kotona. Mä haluaisin nyt siivota tämän meidän huoneen. Siellä on vähän tavaraa pöydille kertynyt ja yöpöydät on pölyssä ja sitten vähän vaatetta. Ja voisi perata tämän sängynkin loppuun. Se on niin kuin puolet perattu ja puolet on ihan sekaisin. Ja mä ajattelin tehdä tämmöisen hauskan jutun, että mä laitan mun puhelimesta ajastimen, niin katsotaan kauan mulla menee tämän meidän huoneen siivoamisessa. Eli kaikki tavarat, sängynpetaus. Ja mä en siis pidä mitään kiirettä, mä tein ihan rauhassa omaan tahtiin pölyt, sitten pyyhitään noi peilit, niin katsotaan kauan tässä menee. Ja mulla on mikrokuituliina, voi olla, että mä joudun hakemaan noille peileille sen astia peilipyyhkeen, mitä mä tykkään käyttää. Sitten mulla on täällä sekoitettuna vanhaan, tää siis loppu, tää keittiöpesuaine, niin täällä on yleispuhdistusainetta mulla. Mä ajattelin, tällä pyyhin noi tasot ja yöpöydät. Ja sitten ikkunaan mä käytän tämmöstä Kiillon raikas tuoksu, ei jätä kalvoa. Tää on ollut tosi hyvä ikkunapuhdistusaine. Mut nyt aloitetaan. Thank you.
nyt pyyhin nämä yöpöydät vähän paremmin. Yleensä mä pyyhin vaan ton päälliosan, mutta nyt mä ajattelin, että mä pyyhin myös nämä sivut, koska näitä ei ole pitkä aika pyyhitty. Saadaan oikein raikkaaksi tää koko huone, koska silloin kun alkaa olla sitä pölyä, niin se huoneen ilmakin muuttuu vähän semmoiseksi tunkkaseksi. Noin, nyt mä oon pyyhkinyt oman yöpöydän. Täälläkin on mun hiuksia ja pölyjä. Miks nää on nää tekokukat? Mä laitan noin saman tien takaisin, koska astin siinä rullaa, sitten pyyhitäs vaikka täältä pölyt telkkarin alle kertyy kans aina. Mulla on tää lyhty täällä. Tää oli kiva tossa, kun oli pimeä vuoden aika, niin laitoin aina iltaisin tähän tän LED-kynttilän. Ja välillä se oli ihan ympäri vuorokaudenkin toi kynttilä tuomassa vähän tunnelmaa. Ja näkeekö tuo kamera mua vielä? Kyllä se näkee. Otetaan täältäkin. Tuo on hauska toi kameran toiminto, että se tosiaan seuraa, kun mä täällä huoneessa liikun. Tässä tulee nyt testattu sitäkin samalla. Niin, sitten täältä. Vaatetta ylös. Okei, ton yöpöydän, mikä on nyt tuolla kameran takana, sen mä jätän vaikka viimeiseksi. Otetaan sitten täältä. Nyt otin muuten vesipullonkin taas pitkästä aikaa käyttöön. Tästä on hyvä seurata, kun mä en oikein ikinä tiedä. Mä käyn niinku satunnaisesti aina juomassa, mutta tästä mä pystyn nyt seuraamaan, kuinka paljon mä juon oikeasti päivän aikana. Tois hyvä, jos ton saisi juotua. Okei, sängyn petaamisessa ja pölyjen pyyhinnässä tuolta ja tuosta työpöydältä niin on mennyt jo 5 minuuttia. Mutta kuten mä sanoin, tämä ei ole mikään kisa, mä teen ihan rauhassa. Musta on vaan kiva katsoa sitten, että kuinka paljon tämmönen siivoaminenkin vie aikaa. Mä oon kertynyt tänne näitä kortteja. Ne saa kyllä jäädä tuohon pöydällemme niitä mihinkään kauas halua jemmata. Tänään voi että. Tästä kun katsoo ikkunasta, niin minä enää yhtään lunta missään. Aika kiva. Kyllä se kesä sieltä tulee. Mä siirrän noin tonne pois tosta. Täällä mulla on vaan tämmönen pieni lasi tuikkukippo, mihin mä oon laittanut jotain 20 senttisiä, mitä on joskus ollut tuossa
että on pitänyt korttikotelot saada tyhjäksi noista kolikoista, kun ne painaa ja sitten ei niillä oikein tee mitään. Ne pyörii siellä, niin mä oon tohon. Tuossa on toi mun stressiukkeli, minkä mä sain Masalta joululahjaksi. En tiedä, näkyykö sinne asti. Tältäkin pölyt. Nyt mä pyyhkäsen tämän peilin. Ihan vaan tota hainkin vaan tota talouspaperia, niin tällä saadaan kirkkaaksi. Samalla vähän tota pöytääkin, sielläkin on jotain tahroja. Tämähän on kans lasipintainen tää pöytä, niin voi ihan hyvin pyyhkiä täällä samalla aineella. Ai vitsi, kun nyt jo tuoksuu niinku raikkaalta täällä. Noin, nyt on siisti pöytä pyyhitty, siis tuo taso. Pyyhin läppärin myös varovasti. Sitten laitoin nämä tavarat. Nämä saa olla tässä, koska nämä on mun, mitä mä käytän päivittäin. Tuossa on kameratarvikkeet, sitten tuo suojakotelo, kuulokkeet. Ja kirkas peili. No, sitten olisi vielä tämä lipasto. Tämä on kyllä semmoinen, mihin aina kasaantuu kaiken näköistä, niin putsataas tämä nyt. Keksi tuonne, niin mä saan tämän tason tästä tyhjäksi ja saan sitten pyyhkästyä. Mulla on siis tässä hajuvesiä. Mä en tiedä, vaikka mä en edes päivittäin käytä hajuvettä, että miksi ne on mulla tässä esillä. Sitten täällä on meikkilaukku. No tätä tulee käytettyä, niin sitten vitti sitä kerätä mihinkään. Pumpulaakin tarvii. Sitten on aurinkorasvaa. Kyllä, tässä on taas niin paljon pölyä. Tulee aivas. Nämä, mitkä sain Masalta, nämä imeskeltävät karkit, nämä oli hauskat pikaiseen paranemiseen. Täällä on vielä 3 jäljellä. Nekin voi kyllä jäädä tänne, niin tulee sitten syötyä. Sitten mulla on nämä buddha-patsaat. Nämä mä oon joskus ostanut Saiturin pörssistä. Noi on hauskat. Nyt tämänkin tason ihan vaan tällä lasinpesuaineella, koska tää on lasia, niin tää ainakin kirkastuu ja oikeasti tuoksuu hyvälle toi kiillon.
hiuksia joka paikassa. No niin, eli täällä on silmälasit, sitten on silmälasien puhdistusliina, se on kans aika usein käytössä. Hiusharja, sitten nämä pompulat, mä jätän tähän. Meikkilaukku saa olla myös tässä ja sitten noi patsaat pääs nyt tonne. Meni tää johto, no johto voi olla tuossa. No niin. Sitten lopuksi pyyhitään vielä toi iso peili. Kieltä pölyt pois ja kirkkautta. No niin, sieltä tuli otettua pölyt myös. Ja nyt katsotaan. Elikkä tosiaan nyt ihan pelkkä pölyjen pyyhintä, peilien pyyhintä, tavarat paikoilleen, ylimääräiset vaatteet. Eli tähän mä en nyt laske imurointia. Täällä pitäisi tosiaan vielä imuroida ja sit voisi pyyhkäistä vielä kosteella noi lattiat. Niin nyt mä pysäytän tän ajastimen. Tää näyttää nyt 40 ja 17, eli tuossa oli tunti, niin mitäs tekee? 20 minuuttia. 20 minuuttia menee yhden huoneen peileihin, pölypyyhintään. Ja nyt mä otin semmoisella rauhallisella tahdilla, että mä en niinku pitänyt kiirettä, että pystyisi kyllä tekemään paljon nopeamminkin. Tai sitten tähän voisi käyttää vielä enemmän aikaa, jos alkaisi pyyhkiä pölyä myös sälekaihtimista. Ja tosiaan taulujen päältä sun muista. Mut joo, vartti 20 minuuttia. Aika hauska. Ja tulipa hyvä fiilis. Tuo heti raikastui ilma, kun lähti pölyt noilta tasoilta pois. Hei, toivottavasti innostut säkin tästä. Siivoo sun oman huoneen tai jonkun yhden huoneen siellä sun kotona, mikä on vähän päässyt ehkä pölyttymään tai on silleen, että ei vitsi, että en mä jaksaisi. Että oikeasti ajastimesta sen näkee, niin sulle ei mene kuin 15-20 minuuttia, kun sä otat rauhassa. Kaikki siirrät tavarat pois tasoilta, pyyhit pölyt ja sit laitat ne takas paikoilleen ja ylimääräiset piiloon, mitä et just sillä hetkellä ehkä tarvit tai mitä et käytä päivittäin. Niin joo, näin. Laittakaa he peukkuun ja jos tykkäsitte tämmöisestä ja voidaan joskus siivoa joku toinen huone yhdessä. Tänään mä itse siivoon varmaan vielä ton meidän kylppärin, mutta katsotaan kuvaanko mä sieltä mitään vai meinkö mä ihan vaitekseni nyt touhuille sinne. Kiitos tosi paljon, kun olit mun mukana siivoilemassa tätä meidän huonetta. Ja vietä ihana viikonloppu. Ja me nähdään taas ensi viikolla. Kaikille kaikkea hyvää. Heippa!